Hirve. Hampaton läski tässä nyt ajattelee esitellä taas ruokaostokset. Ja meinaanpas täältä ensimmäisenä reppu, mitä täällä sisällä on. No, täällähän on totta kai sosasolaa. Täällä on bananas limonados. Ja sitten täällä on Mountain Screw. Ja sitten mennään ekaan pussukkaan. Täällä olisi burgeri. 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 Oho, oho, burgeri. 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 Oho, burgeri. Nyt yllätyksenä sitten burgeri. Mikä tämä on? No se on burgeri. Ja oho, burgeri. Burgeri. Ja nyt sitten burgeri. Ja nyt burgeri. Ja nyt sen on jauhenlihaa. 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 Ja seuraava pussukka. Ei latelampaan kepes. Appelsiineja. Jauhenlihaa. Paskakastiketta. Suolikurkkusalaattia. Turkish pepper. Megavisa. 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 Ja sitten viimeinen pussukka. Kepsuttia. Maitua. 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 Grillisalaattia. Sillin paskakastiketta. Megavisa. Ja megavisa. Semmoiset ostokset tällä kertaa. Enköhän näillä minä saa lounaan justiin katettua, että ette käydä huomenna hakemassa jotain lisää syötävää. Mutta jotta ostosten esittely ei olisi liian hirveellistä, niin otetaan tästä pieni megavisa. Oikein hyvää alkuviikkoa sinne kaikille vaan. Se on morjes.